Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Tänään puhutaan elokuvasta Scream 4M. Eli toisin sanottuna Scream 4:stä. Ja täällä on Juuso, morjesta. Terve vaan. No niin, Scream 4 on siis ilmestynyt, oliko se 2012? 11, joo. Elikkä 11 vuotta tämän edellisen elokuvan ilmestymisen jälkeen. Tässä on aika pitkä aika kulunut, kun ottaa huomioon, että nämä kolme ensimmäistä leffaa tuli 4 vuoden sisään. Ja tämähän on vähän sellainen soft reboot ikään kuin, tai jatko-osa joo, mutta tässä on niinku semmoista rebootin henkeä hieman, ja sitähän tässä leffassa myös paljon kommentoidaan. Ennen kuin mennään elokuvaan, niin täytyy siis sanoa katsojille se, että mä oon nähnyt tämän leffan kerran aikaisemmin, silloin 2011 tai 2012 ilmestymisen aikoihin, ja mun muistikuvat oli, että tää on selkeästi parempi kuin kolmonen, että tää on niin kun, tavallaan niin kun hyvää kehitystä, tai kehitystä on tapahtunut oikeaan suuntaan, mutta tämä on tosi unohdettava. Mä en muistanut tästä leffasta mitään muuta kuin sen alun, että mikä se alun vitsi on siinä. Mä muistin ainoastaan sen, ja niin kuin, mun mielestä tämä kertoo aika paljon tästä elokuvasta, mutta mitkä sulla on kokemukset Scream 4:sesta? Joo, mä oon nähnyt tämän itse 2013, eli aika pian julkaisun sen jälkeen, ja eli 8 vuotta sitten, ja kuten sanoit, munkin mielestä vähän silleen unohdettava, että valitettavasti muistin loppuratkaisun liiankin hyvin, että se ei ollut... Mulla ei ollut mitään muistikuvaa, että ketkä on murhaajia tai mitä tapahtuu. Siitä mä oon harmissani, että sulla oli tää kokemus, mutta kun mä muistin sen vähän liian hyvin, niin se kuitenkin sitten jäi semmoiseksi, niin kuin, että vähän yllätyksiä puuttui, vaikka oli, mutta lähinnä se keskivaihe siitä elokuvasta oli niin kuin ihan... Mä en muistanut esimerkiksi, että tässä oli tää... Alison Breen näyttelemää, tää Sydneyn, tää ihme promoottori vai kuka hahmo onkaan. Ihana Alison Breen, by the way. Ja just se, että se oli hyvä esimerkki. Mä muistan tällaista hahmoa ollenkaan tästä leffasta. Ei voi sanoa samaa niinku ykkösestä, 1-3 mistään niistä, mutta... Ja sitten justiinsa, että miten tää... Ehkä, ja toi on ehkä jo, että onko parempi kuin kolmonen? No ehkä viime jaksossa mä sanoin vähän ehkä rajusti, että kolmonen on mun mielestä jopa parempi kuin kakkonen. Ja mennään sitten siihen, että mihin toi Scream 4 sijoittuu tällä janalla myöhemmin tässä jaksossa. Mutta tosiaan oli kyllä miellyttävä yllätys taas, että... Ja palataan myöhemmin kanssa, että miksi mä en tästä ihan niin paljon tykännyt. Mutta oli kuitenkin ihan erittäin viihdyttävä elokuva kaikesta huolimatta. Joo, siis mä oon täysin samaa mieltä, että tää on ihan hyvä... Tai no, ihan hyvä. Ihan hyvä. Ja siis tää oli mullekin positiivinen yllätys, siis se, että kun mä en muistanut tästä mitään, niin itse asiassa tää vastasi aika pitkälle mun niin kuin mielikuvia tai muistikuvia. Mutta siis tää elokuvahan tosiaan, no, aika on kulunut näistä kolmen ensimmäisen elokuvan tapahtumista vuosia. 10 vuotta. 10 vuotta. Ja Sidney Prescott on nyt palannut Woodsboroon niin kuin markkinoimaan hänen kirjaansa. Ja Sidney on niin kuin päättänyt, että okei, niin kuin, että nyt loppuu tämä uhrin roolissa oleminen, vaan nyt niin kuin, tämmöinen voimaannuttamiskirja tai kirja, niin kuin selviytymiskirja, joka hän toivoo, että sen lukijat, niin kuin, jotka itse on niin kuin vaikeassa elämäntilanteessa, niin pääsee ehkä käsittelemään traumoja ja ehkä hän voi niin kuin kertoa. Niin kuin auttaa näitä ihmisiä. No, tämä kirjahan sitten, promokiertue tosiaan on tuonut Sydneyn tänne Woodsboroon, ja kyseessä on vielä tämä vuosipäivä, näiden ensimmäisen leffan tapahtumien vuosipäivä. Ja yllätys. Sitten alkaa joku Ghostfaceksi pukeutunut tyyppi tappamaan ihmisiä. Kyllä, ja heti ensimmäisenä kiinnitin huomiota siihen, että tässä on vihdoinkin Ghostfacen ääni taas sitä, mitä sen pitää olla. Kolmosessa oli vähän heikompi äänisuoritus, mutta nyt oli erittäin loistavaa Ghostfacea. Vähän ehkä sitten tietenkin dialogin puolesta olisi voinut olla, ei ollut ihan yhtä kuumottavaa kuin siinä ykkösessä, että sitä ei ylitetä tässä, että ykkösessä on paras Ghostface ylivoimaisesti. Ja sitten tässä nyt apinoidaan ekaa kertaa kunnolla sitä ykkösen alkua. Tässä on tosiaan tämä, että ensin katsotaan
kohtausta kuin Scream 1. Siinä on vain kaksi hahmoa. Mutta se onkin Stab 6 ja sitten onkin taas kaksi hahmoa ja se onkin Stab 7. Ja sitten tulee tämä oikea alkukohtaus, mikä, koska elokuvassa ei hirveästi ole ollut kilpailua, niin on mun mielestä paras ykkösen jälkeen. Siinä on, se on hyvä semmoinen callback 10 vuotta myöhemmin, ja siinä oli ihan jännittävät hetkensä. Ja mä katsoin vähän tästä, tajunnut, se on hyvä just, että katsoo tämän, ja sitten mä menin vähän netistä tutkimaan, niin siitä on ilmeisesti kaksi eri versiota siitä alkukohtauksesta. Enkä nyt tullut sitten kattoneeksi, löytyykö tästä julkaisusta. Siinä ei mun mielestä ollut ekstroja tuossa DVD. Joo, mutta siinä ilmeisesti tästäkin oli kaksi eri versiota, missä järjestys, että kumpi kuolee ensin. Ja siihen referoidaan tässä leffassa, että tämä toinen hahmo, she's on the cutting room floor and her part was cut out, tai jotain. Ja se on niin kirjaimellisesti tapahtunut, koska oikeasti hän selvisi siinä pidempään. Joo. Ja niin, siinä tämmöinen hyvin Casey Becker-tyylinen, ihan tarkoituksellakin, kun on tämä juhlapäivä, niin sanoen, ehkä joku juhlapäivästä voi puhua. Mutta vuosipäivä. Niin, ja sitten lähtee hommat käyntiin, ja totta kai iso, koska 10 vuotta, iso who done it, koska kuka se on nyt? Joo, ja siis mun on pakko sanoa se, että mun mielestä tässä who done it oli tehty parhaiten sitten ykkösen. Siis se, että tätä oli kivasti rakenneltu sillä tavalla, että jos kakkosessa vähän oli jo, tiedätkö silleen, että kuka se murhaaja on, mutta se silti niin kuin jäi vähän laimeeksi. Ja kolmosessa se unohdettiin mun mielestä kokonaan, niin kuin, että niin kuin, mua ei edes kiinnostanut se, että kuka se murhaaja on, tai sitä ei missään vaiheessa niin kuin herätelty kunnolla sitä niin kuin mysteeriä. Mutta tässä se oli tehty hyvin, koska mä mietin oikeasti koko leffan läpi, että hetkinen, olisiko se toi, voiko se olla toi, ja niin kuin, että missä tää oli silloin, kun nää tapahtui, niin kuin nää murrat ja näin. Tässä se oli hyvin tehty. Ja palatakseni vielä tuohon alkuun, eli siihen, että tässä on tavallaan niin kuin huijataan katsojaa ja useamman kerran, niin mun mielestä se oli ihan hauska juttu, ja nimenomaan, että sitä ei tehdä kerran, että okei, no niin, tämä olikin Stab, vaan se, että tämä olikin Stab 7, eli tämä on niin kuin meta, koska nimenomaan, että jos Stab 7 alkaa sillä, että ne katsoo Stab 6, niin sehän niin kuin ei periaatteessa tapahdu samassa maailmassa niin sanotusti, mutta ja tämä sopii Screameihin. Mutta mun mielestä, okei, tämä oli ehkä vähän, tiedätkö, semmoinen, että meneekö tämä jo vähän liikaa silleen itsetietoiseksi, isketään silmää katsojalle, että hei, me ollaan puhuttu tästä, kattokaa, nyt me mennään vielä syvemmälle. Mutta okei, mä en ole nähnyt tämmöistä aloitusta missään muussa elokuvasta, en ainakaan muista, jotenka annetaan tästä piste kekseliäisyydestä. Mutta okei, mun kyllä täytyy se sanoa, että mun mielestä se alku ei ollut ihan hirveän jännittävä. Ja näissä niin kuin ehkä nämä Ghostface-kohtaukset, niin nämä ei ole hirveän siis sillä tavalla hyvin rakennettuja verrattuna ykköseen. Ja sitten myös se, että kun Ghostface sitten tulee jostain, niin se ei toimi ihan samalla tavalla. Että yksi niin kuin siinä aika alkupuoliskolla on, siis se on ihan kivasti rakennettu, tai se ajatus on hyvä, mutta se ei ehkä niin kuin, tiedätkö, ole riittävän tiivis tunnelmainen se kohtaus, mutta kun tulee tämä, että mä oon kaapissa, ja sitten kun se avaa sen kaapia, on silleen, että joo, et sä oo siellä, niin sitten, että niin, mutta se on väärä kaapi, ja sitten sen jälkeen, kun ne katsoo sinne kadun toiselle puolelle, toiseen taloon, missä on se niiden kaveri, niin näkyy, että Ghostface tulee siellä. Niin se, siis tämä oli tosi hyvä idea, mutta mun mielestä se toteutus ei millään tavalla lunastanut niin kuin tavallaan sitä potentiaalia tai mitä se olisi kuulunut olla. Ja mun mielestä tämä kuvaa tätä elokuvaa aika hyvin, että tässä on parempaa rakentelua kuin niin kuin tuossa kolmosessa esimerkiksi, mutta jotenkin tämä alittaa silti riman, niin kuin, tai silleen tietysti niin kuin rimaa hipoen, mutta silti niin kuin riman ali. Joo. On ihan sinänsä samaa mieltä ja vähän just miettii, että onko se Screamin tämä itsetietoisuus, mikä vähän sitten rikkoo ehkä sitä illuusiota. Tässä on Kevin Williams on tullut takaisin nyt kolmosen tauon jälkeen ja se kyllä jossain määrin näkyy tässä hyvällä tavalla, mutta sitten just toi, että alussa se on just rimaa hipoen se, että onko se liian nokkela se 6, Stab 7 ja sitten... Mutta just tuota kaappikohtausta, kun mä mietin, mä yritin niinku miettiä, että oliko tämä niinku hyvä vai ei. Ja
siinä on nimenomaan hyvät pointissa. Siinä on just hyvä se, kun kuvataan sinne, kuvataan kaukaa siinä niin kuin kahden ikkunan läpi, kun se on se kaveri siellä puhelimessa. Ja näin. Se kyllä itse asiassa kuvakerronnallisesti vähän niin kuin paljastaa. Niipa, koska se, että näytetään siellä kaukana sen kaveri ja se on tosi hyvin valaistu ja näin, niin kuin, niin se oikein huutaa sitä, että tuolla tulee tapahtumaan. Niin. Et se ei, ehkä siinäkin oli se, että se ei tullut sillä tavalla yllätyksenä. Mä muistin heti, kun mä näin tämän kohtauksen, vaikka mä en muistanut tätä kohtausta, mutta heti kun se alkoi, mä muistin, että ai niin joo, nyt niin, se on siellä kaverin luona oikeasti. Ja sitten se, miten tämä kohtaus mun mielestä loppuu, on vähän liian, niin kuin, siitä niin ensinnäkin juoksee sinne taloon, ilman aseita tai ilman mitään. Ihan niin kuin silleen, että haluut sä niin kuin vittu kuolla? Niin kuin okei, mä ymmärrän, että sä oot Ghostface, ei hakannut kyllä aikaisemminkin, mutta nyt vähän niin kuin rehellisyyttä. Sitten siellä on ruumis ja sitten jengiä vaan tulee lisää sinne. Niin kuin siellä on just ollut murha ja se tulee se, tässä voidaan nyt esitellä, siis tässä on tämä Sidneyn serkku, nuorempi serkku, joka on, niin kuin, hän on high school ikäinen, niin Jill ja sitten hänen kaveri Olivia, just joka asuu naapurissa, niin tapettiin. Ja sitten tulee Jillin poikaystävä, semmoinen Billy Loomis Red Herring. Joka on tosi, siis ehkä tässä, oliko se Trevor tai jotain nimi? Niin siis mun mielestä tämän hahmon ongelma on siinä, että sillä lukee murhaaja otsassa. Ei. Se on aivan liian selkeä semmoinen, että kattokaa, tässä on murhaaja, se on tosi creepy jätkä ja näin. Mutta kun valitettavasti tämmöisessä elokuvassa, tai jos sä katsot kauhuelokuvaa, niin sä tiedät, että tämän hahmon tarkoitus on vaan niin kuin viedä katsojan huomio siitä, mihin oikeasti pitäisi kiinnittää huomio. Ja kun tietää, että niin kuin kauhuelokuvan säännöt, niin on helppo niin kuin katsoa, että okei, se ei voi olla Trevor. Heti ekassa kohtauksessa, kun se tulee, niin sä tiedät jo siinä vaiheessa, että tämä ei voi, koska tämä on liian ilmeinen, niin tämä ei ole se oikeasti se murhaaja. Kyllä. Ja toki voi vähän nyt näitä muitakin hahmoja. Elikkä, no, Olivia, tämä hahmo kuoli tosi nopeasti, mutta sitten henkiin jää Kirby, ihana heidän Panettieren näyttelemä hahmo, joka on tämän leffan ehkä, ei vielä, tämän leffan toista tappajaa lukuun ottamatta, niin se, joka varastaa tämän shown tämmöisenä, vähän tämmöisenä niin kuin yhdistelmänä tämmöistä niin kuin, mä käytän nyt sanaa pissis, mutta sitten siinä on myös sitä, että se on semmoinen leffanörtti, että se on semmoinen randin ja semmoinen pissiksen yhdistelmä vähän. Joo, ja siis mun mielestä, mun täytyy sanoa siis tämä, että mä tykkäsin Kirby-hahmosta tosi paljon, koska se on, oli vähän semmoinen niinku cool ja kuitenkin vähän semmoinen, tiedätkö, niinku se A-luokan tyttö niin sanotusti, tai tämmöinen, mitä kaikki vaan kuolaa, mutta sitten siinä oli kuitenkin se inhimillinen puoli. Mä tykkäsin siitä. Ja siis tämä, mikä Hayden Panettiere, joka näyttelee, joka on mulle tuttu Heroes-sarjasta ensimmäistä kertaa. Siis mielettömän hyvä. Se roolisuoritus on tämän elokuvan paras. Ja se on semmoinen, että mä haluan nähdä tätä hahmoa lisää. Ja niin kun, tässä niin kun on ehkä se, että Scream-elokuvat olisi kaivannut tällaisia hahmoja jo aikaisemminkin. Mun mielestä jo kakkosessa mentiin, tiedätkö, vähän semmoisiin niin kuin unohdettaviin paperisiin hahmoihin. Kolmosessa taas, niin kuin, siis mä oon kattonut viikko sitten kolmosen ja mä en muista niin kuin niistä hahmoista mitään. Siis kakkosessa on ainoastaan se, onko se Derek, se poikaystävä. Mutta kun siinä on se ongelma, kun sillä on se murhaajaleima kanssa niin siinä, niin sekin vähän niin kuin vesittää sitä, kun taas Kirbyllä olisi ollut mahdollisuus olla esimerkiksi tämän leffan murhaaja. Mutta silti se olisi ollut hyvä hahmo. Ei ole murhaaja, mutta kohta selviää, että kuka on murhaaja. Ja totta kai, tästä mä tykkään, just kun puhuttiin viimeksi tästä. Eli jengi on koossa, eli David Arquette ja Courtney Cox ovat molemmat myös tässä elokuvassa. Dewin hahmosta on tullut sheriffi nyt Woodsborossa tämän 10 vuoden aikana. Ja sitten Gail on julkaissut näitä kirjoja enemmän ja vähemmän, ja nyt sitten on kaivo tyrehtynyt ja hän on tyhjän paperin edessä kotona. Samaan aikaan kuin Sidney julkaisee oman kirjansa ja saa niin kuin nyt oman suosionsa sitä kautta. Sitä ei onneksi lähetä silleen. Siinä on se, että hän on kateellinen selvästi, mutta siitä se ei lähde semmoiseksi, niin kuin, että Gail lähtee niin kuin Sidneyn niin kuin kustannuksella nyt jotain niin kuin säätämään, vaan se lähtee siihen vanhaan Gail Weathers-tyyliin. Että hän lähtee nyt selvittämään näitä murhia tähän ykkösen Gail Weathersin tavalla. Eli hän palaa reporteriksi, joka hän ei ole enää pitkä aikaa ollut. Ja niin kuin sanoin kolmosessakin, niin tässäkin on kiva nähdä ne. Ja onneksi vitosessa näin tulee myös jatkumaan.
Ja tähän väliin voin jo sanoa sen, mutta nyt toivoisin, että vitosessa on nyt ehkä aika vetää liipasimesta näiden kolmen kohdalla, että jotain täytyy nyt tapahtua. Jonkun pitää kuolla. Jonkun pitää kuolla tai jonkun niistä täytyy olla se tappaja. Hei, joo, itse asiassa muuten tässä Gale Weathersilla on selkeästi niin kuin motiivi, että se voisi olla tavallaan murhaaja, koska nimenomaan se, sen oma ura on tyrehtynyt, se on muuttanut pieneen kaupunkiin, ja Dewey sanoikin siinä jossain vaiheessa, niin kun se puhuu Galen ja hänen suhteesta, muistaakseni Sydneylle, niin oli silleen, että mä oon vaan pikkukaupungin sheriffi, ja tästä Gale Weathers, niin kun, että kun se ei ole pikkukaupungin nainen, ja se on nyt joutunut muuttamaan niin kun, tämän heidän niin kun avioliiton takia, sinne Woodsboroon, niin tässä tavallaan, että Galella voisi olla motiivi tehdä lisää murhia, jotta se saa lisää kirjoitettavaa. Mutta mä oon sitä mieltä, että tämä momentti, että Dewey, Sydneykin voisi olla murhaaja, tai sitten Gale, että niin kun joku näistä olisi murhaaja. Mun mielestä se kolme ensimmäisen leffan aikana on menetetty se momentti. Se olisi pitänyt tapahtua silloin. Jos tässä nelosessa olisi ollut Gale Weathers vaikka murhaaja, okei, siis toisaalta tässä... Se olisi voinut vielä toimia. Mutta, no, puhutaan vitosesta sitten niin myöhemmin, mutta niin, mut siis niin kun, mulla on vähän sellainen fiilis, että vitosessa saatetaan vetää se, että joku niistä on murhaaja, mutta... Tai kuolee. Niin, mutta et jos on murhaaja, niin tiedätkö, on silleen, että onko vähän liian niin kuin myöhäistä ja vähän semmoinen obvious. Mutta, mennään neloseen takaisin. Ja sitten tässä on tietenkin tämmöinen leffanörtti kaksikko, joista toinen on Rory McCulkin, joka on siis tämä... Tämän... Siis Culkin on se sun. Macaulay Culkin. Hänen pikkuveljensä Rory Culkin, kyllä. Joka itse asiassa mä katsoin vähän aikaa sitten Lords of Chaosen, jossa hän näyttelee Euronymosta. Anyway, tää kaksikko on tosiaan tämmönen vähän niinku Randin korvike. Että ne on leffanörttejä, ne vetää tämmöstä leffakerhoa. Ja nää selittää nyt rebootin sääntöjä, koska kyseessä, että miten reboot toimii. Eli tässä niin kuin, tavallaan he ovat Randin manttelin perijöitä sillä tavalla, että tämä on jälleen kerran itse tietoinen ja selitetään näitä juttuja ja näin, niin kuuluu Screameihin. Ja mun mielestä, siis mä tykkäsin tästä kaksikosta, ne oli tosi jotenkin silleen tykättäviä hahmoja kyllä. Että. Joo, vitsi, kun toinen oli Charlie ehkä. Mä en muista yhtään niitä nimiä. Mä en muista se, kun Charlie oli mun mielestä se Rory Culkinin hahmo tätä toista. Ja tästä toisesta hahmosta mun on pakko sanoa, että tää elokuva jälleen kerran ratsastaa kyllä tekniikan aallonharjalla. Vuonna 2011 striimaa muka 247 semmoisella fucking headsetillä sen elämää, missä on webbikamera. Voin sanoa striimauksesta tietävänä, että ain't gonna fucking work niin kuin vuonna 2011. Mä sanon vaan, että joo... Ihan kiva niin kuin elokuva juttu, mutta kun sitä oikeasti miettii, niin päähän sattui. Toi on sellainen pointti, minkä olisi pitänyt olla nyt tässä Screamissa vasta, mikä nyt tulee. En mä tiedä, että onko toi huono asia sillä tavalla, että tavallaan niin kuin, enemmänkin se, että se on ehkä aikaansa edellä tämän tekniikan puolesta, se on parempi kuin se, että se olisi niin kuin aikaan, tai niin kuin myöhässä. Erittäin vahva nitpick nyt oli. Siis siihen kiinnitin huomiota tosi paljon. Mutta sitä onneksi käytetään ihan mielenkiintoisesti pari kertaa, paitsi että isoin mikä siinä sitten oli toisaalta. Tai sitä ei tehty. Tämä elokuva on tosi fiksu, koska tässä on webbikameroita muitakin, mitä käytetään. Tässä on kerran se just, että webbikamera katsoo jonkun taakse ja sitten sieltä näkyy, kun Ghostface tulee. Sillä tyypillä, kun se kuolee, niin sillähän on kans hetkensä taaksepäin. Niin siinähän niin kuin pedataan siihen, että no niin nyt se tuleekin takaa. Mutta ei, ne on tarpeeksi fiksuja. Se oikeasti, se säätää sen kameraa, kun se laittaa sen takaisin, niin sitten se Ghostface vaan avaa oven ja vittu tappaa sen. Niin kuin siis just se, että Kevin Williamson ehkä semmoista hyvää nokkelaa, niin kuin, että hän tietää, mitä hän teki aikaisemmin, mutta kun mä katsoin sitä kohtaa, mä olin, että ei, nyt tää oli näin laiska, ei. Mutta se ei toteutunutkaan, siitä kyllä. Pisteitä tälle elokuvalle. Joo, siis se täytyy kyllä niin kuin nostaa hattua, siis se, että nimenomaan tässä kohtauksessa, niin se mitä katsoja odottaa, niin tavallaan se ei toteudukaan. Ja siis tää...
kohtaus, mistä sä mainitsit, että on se, että webbikamera, joka pidetään kädessä ja se osoittaa niin kuin taaksepäin, niin Ghostface tulee sieltä. Eli tää on siellä ladossa, joo, kun pidetään tätä Stab-maratonia. Ja Gail on siellä niin kuin yläpahnoilla, missä on sitten niitä paaleja ja näin. Niin siis tämä kohtaus mun mielestä on tämän elokuvan paras ja ehkä ainoa, tiedätkö, semmoinen, että olisipa tämä elokuva ollut tätä. Et tässä on mun mielestä, niin kuin mä mainitsin, tosi unohdettavia jotenkin nämä kohtaukset, tosi unohdettavia murhia. Ja jotenkin semmoinen, niin kuin, että tästä puuttuu se sama fiilis kuin ensimmäisessä Screamissa. Tosin siis tämä on tässä kuitenkin, tämä on oikea elokuva. Ja itse asiassa tämä leffa saa Scream 3 näyttämään TV-elokuvalta. Siitä mä tykkäsin, kun mä katsoin tätä, ne oli silleen, että okei, nyt niin kuin selkeästi Wes Cravenilla on taas intoa tehdä elokuvaa, kun 3 näytti oikeasti mun mielestä halvalta pienen budjetin niin kuin TV-elokuvalta. Vaikka se ei ollut sitä 40 miljoonaa kuitenkin. Niin, se niin, siinä just kyllä. Tiedän, mitä tarkoitat. Ja nimenomaan siis esimerkiksi just tämä Alison Brin-hahmo, eli sitten niin tämä promottori, whatever, niin sekin on tosi pitkä semmoinen piinaus. Ai niin, ja se ei edes ole hirveän hyvä. Ei, se ei ole hirveän hyvä, mutta siinä on silti, niin kuin, että halutaan oikeasti niin kuin, piinata sitä. Ja siinä oli tätä auton lukkoja ja kaiken maailman tööttien räpläämistä, mistä sä siinä ykkösessä tykkäsit. Mä heti mietin sitä, mutta sitten mä olin se, että tämä ei valitettavasti ole niin hyvä. Ja muutenkin kuin hahmo, ison ongelmahan siinä on nimenomaan se, että kun mun mielestä Screamissä ykkösessä on parasta se, että siinä ei ole niitä turhia tappoja. Tässä leffassa niitä on. Just se Olivia ei voisi vähempää kiinnostaa. Se kuolee liian nopeasti. Sitten tämä promoottorihahmo. Piti saada tappo. Okei, ymmärrän. Ja siinä on vielä älyttömintä se, että kun tietää, ketä nämä tappajat on, ja sitten ketään ei löydetä ja jää kiinni. Että sieltä heitetään jostain katolta, heitetään niinku raato pihalle ja niin kuin, sit ei, poliisit ei mitenkään saa niin kuin, kiinni sitä tyyppiä, joka siellä hilluu. Niin kuin, come on, what? Ja sitten, no niin, siis palataan siihen latokohtaukseen, niin kuin mennään vähän tälleen. Mutta niin, latokohtauksessa Gail hän on pois pelistä sitten loppukohtaukseen. Hän saa puukosta onneksi tähän olkapäähän, että ei kuitenkaan sen pahemmin. Että siinä on taas, että no eihän Gailille nyt mitään tapahdu. Mutta siinä on toisaalta, että nyt kun mietti, niin se olisi voinut olla just semmoinen, että jos se olisi näytetty vähän eri tavalla, ei niin ilmiselvästi, että Gail on oikeasti uhri, vaan että se olisi jotenkin ollut sillä, että se tapahtui offscreenissä, niin siinä olisi voitu pelata hyvin sitä, että onko Gail, pelaako Gail itsensä ulos vain saadakseen niin kuin alibin, että hän voisi tehdä jotain myöhemmin. Kyllä. Mutta joo, sittenhän ne bileet loppuu ja päädytään se on sen kirpyn kämpälle, jonne sitten kätevästi on tämä Jill-hahmo, eli Sidneyn serkku, kirpy. Sitten on ne 2 nörttikundia. Ja sitten se Trevor vaan ilmestyy sinne, mikä on, ja hän on saanut tekstiviesti kutsun joltain, ja kukaan ei tietenkään tiedä, että mistä hän puhuu. Ja itse asiassa toi on itse hyvä pointti nyt, kun tuli mieleen. Tämähän on iso muutos nimenomaan, kun mietitään edellistä 3 elokuvaa. Tässä on puhelimet, niin kuin siis kännykät ihmisillä, ei, niin kuin, ja tekstarit ja kaikki. Tieto, just se, että nämä murhat on tapahtunut sille leffan alussa, se leviää heti nettiin, ja Dewey on sille, tämähän on sala, niin kuin, että tässä niinku hyvin otetaan se niinku vähän hienovaraisesti, mutta kuitenkin silleen, että sen tajuaa heti. Että kattokaa, miten paljon maailma on muuttunut tässä ajassa. Mutta just se. Ja sitten just toi, että nyt tulee tekstareita ja on sähköposteja ja whatever. Niinku, paljon enemmän niinku keinoja laittaa viestejä ihmisille, mitä ei ole niin helppo jäljittää, kun taas puhelut on vähän helpompia. Ja siinä loppukohtauksessa tulee muun muassa hauskin kohtaus mun mielestä, mitä missään Screamissa on ollut. Nimittäin se kohta, kun murhaaja tenttaa kirpyltä näitä 1:n tyylisiä kysymyksiä. Ja sitten se, että which horror remake? Ja kirpy kirjaimellisesti minuutin luettelee kauhuelokuvia, joista on tehty remake. Mä nauroin ääneen sille, koska se oli vaan niin, se oli loistava. Joo, ja siis se on ihan silleen kauhean, se niin kuin kunnolla houhottaa niitä ja siis se on semmoinen maratoni oikein. Se ei lopu. Se on ihan sika hyvä vitsi, vaikka se tuntuu niin halvalta muuten. Mut kun se, ja just tämä Hayden Panettiere, hän tekee sen vitsin. Huhhuh. Joo, siis ennen kuin mennään puhumaan siitä, että ketkä olivat murhaajia ja miten tämä paljastui ja näin, niin haluan sanoa sen, että mun mielestä tämä loppukohtaus
tai kun ne menee sinne Kirbyn vanhempien luokse ja näin, niin se ei missään vaiheessa tuntunut siltä, että nyt me ollaan menossa kohti kliimaksia. Ei. Valitettavasti tämä oli jotenkin semmoinen, että tässä ei ole sitä fiilistä, kun vertaa, no totta kai pakko verrata ykköseen, niin siinä, tai itse asiassa mä vertaan jopa kolmoseen. Kolmosessa jopa, kun ne menee sinne taloon, vaikka se nyt ei ollut hirveän hyvä, mutta siinä sentään oli se, niin kuin, että okei, nyt me ollaan siellä mestassa, missä tämä elokuva päättyy, ja kohta tulee Ghostface, ja me tiedetään, miten tämä homma etenee, vähän jahdataan, ja sitten murhaaja paljastaa kasvonsa ja motiivinsa, niin tässä tavallaan se on kiva, että se tulee vähän yllätyksenä, mutta valitettavasti tässä ei ollut semmoista latausta, että mä olisin, tietsä, niin kuin, no niin, nyt nostatetaan tunnelmaa ja katsojan fiilistä, ja sitä ei tapahtunut, ja se mua vähän häiritsi, koska esimerkiksi sit, kun Ghostface tappaa tämän toisen nörtin, ja sitten sit, kun tulee siellä tämä Rory Culkin tulee hakkaamaan, että päästä mut sisälle, ja mun verta, kun mä löysin se mun kaveri, ja näin, ja sit kun se Kirby, mä itse asiassa tykkään, kun se on vaan se, sori, mä en voi päästää sua, ja sitten Ghostface tuleekin sieltä, ja sitten tulee tää Steve-kohtaus niin kuin ykkösestä, tai siis sillä tavalla, että se on sidottu siihen, siihen tuoliin ja näin, niin en mä tiedä, mun mielestä niin kuin, siis se oli vaan, tiedätkö, sille, tää on vähän laiska, tää on vähän tylsä. Ja kun tässä sit paljastuu, kun tää Kirby päästää sitten tän sidotun leffanörtin irti siitä tuolista. Ja niin, sitten se puukottaa se jäbä sitä Kirbyä ja paljastuu, että hän on nyt niinku se murhaaja. Mä olin vaan silleen, että okei. Okay. Tämä tuli yllätyksenä. Mä en olisi halunnut, että se olisi ollut tämä jäbä. Mä tykkäsin tästä hahmosta, mutta se tuli mulle yllätyksenä ja mä olin, okei. Mutta samaan aikaan mä oon silleen, whatever. Ei se tuntunut oikein niin kuin missään. Se tuntui pahalta, koska se tappo Kirbyn. Kyllä. Paitsi, että tästä on tietenkin, tästä on monet ihmiset toivoo, että Kirby olisi vielä elossa, koska siinähän ei alleviivata siinä yksi puukotus mahaan. Okei, siis se on aika paljon damagea, en mä sitä sano. Mutta fanithan on siis, Kirby on suosituimpia hahmoja tässä koko sarjassa, niin jengihän on siellä, hei sitä raatoa ei näytetty liian paljon, se voi vielä, että se selvis vitosessa se tulisi niinku takaisin jotenkin. Toivotaan. Mutta joo, se oli, ja siinähän oli siis, näillähän oli tällä Rory Culkinin hahmolla, se taisi olla Charlie just, niin niillähän oli tämmönen, että she wants me, niin she just doesn't know it yet. Ja kaikki tämmöistä niin kuin kipinää, ja aikaisemmin oli meinannut jo vähän tapahtua, niin, mutta sitten se tappo, se on jotenkin vain tyly. Siinä mulla tuli niin kuin sille vähän paha mieli, just kun se sitten äijä, kun se tappaa se, että 4 vuotta ja nyt sä vasta huomaat mut, niin siinä tuli vähän, että okei, niin kuin, että nyt tuli tämä motiivi skriimiin, koska tätähän ei siis ollut missään ajan, että ne ei ollut mitään. Jos Randy olisi ollut kakkosessa murhaaja, niin se olisi ollut niin Randin motiivi. Nimenomaan, tämä on niin kuin, että jos Randy olisi ollut murhaaja, niin tämä olisi ollut se syy. Et sinänsä ehkä se lunastikin jonkinlaisia odotuksia, mutta mut silti vähän. Niin, joo, siis on se harmi. Ja sitten, no mutta, who is behind door number one? No, tämän elokuvan murhaaja. Eittämättä nyt, kun mun on tosi vaikea muistaa, ja mä katsoin tämän vielä silleen niin kuin suht puolivaloilla silloin ekalla kerralla, että siinä mielessä mulla ei ollut mitään muistikuvaa, että miten järkyttynyt mä olin tästä paljastuksesta, mutta sehän on Sidneyn serkku, joka on tämä murhaaja. Jota siis pedattiin niin kuin tavallaan uudeksi Sidneyksi, siis tätä hahmoa. Et siinä mielessä tämä on ihan hauska, että tämä on tavallaan ollut se murhien kohde enemmän kuin Sidney. Että joku tappaa, mutta se onkin itse siellä keskiössä. Niin en nähnyt, että näin tapahtuu, mutta toisaalta siis sit kun se otti sen maskin pois, niin no totta kai tän on niinku pakko olla, tiedätkö, niinku se serkku, että ja no sitten tässä paljastuu, että mikä se syy on. Ja sekin on niin 2010 lukulainen niin kuin se, että jokainen haluaa sen 15 minutes of fameinsä. Niin. Ja kuinka, niin kuin, ja nyt kun vittu on internet ja näin, kuka tahansa, kenestä tahansa voi tulla kuuluisa. Sun ei tarvitse tehdä oikeasti mitään muuta kuin jotain sellaista, mikä vaan saa niin kuin ihmisten huomion. Niin kuin, että sun ei tarvitse olla taitava missään. Hän siis aikoo lavastaa tämän Trevorin. Raukka, häntä ammutaan klokilla, tai ainakin se näytti klokilta, häntä ammutaan klokilla munaan.
tässä elokuvassa. Ja tota, ja siinä tulee taas semmoinen, sitten tämä Charlie ja ne on silleen, että no niin, nyt me ollaan Billy ja Stu, niin kuin uusi sukupolvi. Ja on sit, ja, mutta sitten tämä, mutta twistinä on myös se, että tämä Jillhän niin kuin tappaa sen Charlien oikein. Ei lyönytkään olkapäähän niin kuin piti, vaan veti ihan suoraan suoliin ja huonosti kävi. Ja nimenomaan niin. siis se, että Charlien ja tämän Jillin, niin kuin yhteinen suunnitelma oli se, että Trevorilla vastetaan, mutta sitten taas Jill oli suunnitellut, että ei, vaan niin kuin Charlien, kun hän tappaa Charlien, niin se tavallaan niin kuin paljastuu myös, että hän oli toinen murhaaja, että se olisi mukaan ollut Trevorin kanssa kimpassa. Mm. Niin kuin. Kyllä. Mikä tavallaan oli hyvä, koska siis se, että jos ajattelee näitä aikaisempia leffoja, niin kaikki, jotka on tehnyt murhia kimpassa, on ollut loppuun asti silleen, niin kuin, tiedätkö, paita ja peppu tyyppisesti niin kuin yhdessä siinä hommassa, mutta tässä niin kuin on se, että tavallaan kusettajaa kusetetaan. Mä tykkäsin itse asiassa, se oli muuten semmoinen asia, mistä mä pidin ihan niin kuin. Se on hyvä twisti mun mielestä, että se on Sidneyn serkku ja se motiivi siellä jossain, se on, sen voi muotoilla niistä jyväsistä, mitä meille annetaan, se voi muotoilla hyvin. Mutta elokuva mun mielestä mokaa. Se on ihan liian semmoinen skitso, hullu, niin kuin siihen nähden, mitä se niin kuin yrittää tehdä. Mä en usko sitä samalla tavalla kuin Billin ja näiden kanssa. Se on niin sekopäistä niin kuin kuunnella. Se niin kuin, siis kun se selittää sitä semmoinen, että joo, että mä haluun, kukaan vittu tarvii kavereita, mä tarviin faneja. Se on niin jotenkin semmoista, joo, ja se on huonosti toteutettu se dialogi siinä. Puhuu muutenkin niin kuin liikaa siinä. Ja sit, kun se on muutenkin liian cartoon, se on liian cartoon villain. Vähän niin kuin Mickey oli kans. Mm. Joo, ja siis tota niin, ja tässä ja on vielä se että kun se sitten selittää sitä, että niin kuin, joo, että tiedätkö, minkälaista oli kasvaa suvussa, missä koko ajan puhutaan Sidney, niin kuin, se on kateellinen Sidneylle. Niin siis ensinnäkään vittu, mä en usko tähän motiiviin niin kuin hetkeäkään, tai, ja ensinnäkin tämä muksu, tai siis Jill on tyyliin 10 vuotta nuorempi kuin Sidney. Niin siis se, että, ja tämä on tapahtunut 10 vuotta sitten. No pikkukaupunki niin, toisaalta. Joo, mutta tää, mitä tämä Jill on nyt? Ehkä 20 vähän alle. Siis high school, niin, no, 16-18. Niin, 16-18, okei. Niin se on ollut 6-8-vuotias silloin, kun tiedätkö, nämä hommat on tapahtunut. Niin mä ymmärtäisin sen, jos se olisi ollut tiedätkö, joku sen koulun, niin kuin vaikka samaa ikäpolvea about kuin Sidney, ja se olisi ollut tosi suosittu koulussa, ja sitten yhtäkkiä kaikki olisikin, niin kuin se huomio olisikin riistetty häneltä Sidneylle. Ja suvun paine tahrattu. Niin sen mä olisin niin kuin ymmärtänyt, mutta tämä, että se on ollut pikku tyttö, niin todennäköisesti se on vaan pelännyt ja traumatisoitunut siitä, eikä se, että kun mä olin vittu 6, arva miten mua vitutti, kun kaikki puhuu vaan susta, ja kukaan ei puhunut musta. Ei saatana, jos sä oot oikeasti 6-8-vuotias, niin et sä oo kaiken keskipisteenä, tai no joku saattaa olla, ehkä, mutta niin kuin, tämä ei toiminut. Siis nimenomaan siis, että se on, se motiivin hyvyys on siellä jossain, mutta se vaan mokataan. Ja mä vaan yksinkertaisesti tykkää siitä, niin kuin, siis hyvin näytelty joo, mutta se ei sovisi tähän elokuvaan. Se on ihan liian semmoinen epäpidettävä ja semmoinen, siis tämä on tyhmä sanoa, totta kai sen pahiksen pitäisi olla, mutta se on jotenkin liian korni. Liian korni ja sitten semmoinen, ja se vaan pahenee, kun hän on saanut lavastettua itsensä uhriksi ja nyt häntä palvotaan, että tämä uusi tyyppi, nyt otetaan haastatteluja. Ja sitten paljastuukin, että Sidney onkin teholla, paitsi että ei se nyt loppupeleissä kun miettii, ei se ollut edes teholla, niin. Koska ei se ollut missään hengityskoneessa tai missään, se oli niinku, siis sillä oli niinku tikkejä tyyliin vatsassa, joo, mutta ei ollut niinku teholla oikeasti, vaikka Dewey sanoo minuutti ennen, että on teholla vielä. Jep. Ja sitten se on heti silleen, että no niin, revitäis nämä kaikki kamat vittu ja lähdetään niinku tappamaan se sitten. Niin, why won't you die already? Just semmoinen, se on niinku ihan hyvä. Ja siinä leffassakin nauretaan silleen, että the movie was supposed to end at the house, niin kuin tämä Jill itsekin sanoo. Niin kuin, että joo, siitä ehkä pakko antaa pistet, että Screamissa on aina ollut aika selkeä loppu. Että ei ole ollut, ainoastaan tuossa kolmosessa leikattiin siihen, kun Sidney on siellä kotona niiden kavereiden kanssa. Muutenhan tämä on aina loppunut niin kuin siihen kliimaksiin. Kyllä. Käytännössä. Ja siis tästä lopusta, niin mä en tykkää. Siis se, mitä tapahtuu sairaalassa, mä en tykkää.
niin kuin siis siitä, että tavallaan kun murhaaja on jo paljastettu ja tavallaan niin kuin se kliimaksi on jo saavutettu, niin sitten tulee vielä tämä viimeinen näytös, jossa sitten niin kuin, tiedätkö, on se, että aha, nyt mun täytyykin tappaa toi Sydney, koska voi ei, mä oon paljastumassa. Niin siis, joo, se on jotain uutta, mutta se ei mun mielestä ole Screamia. Ja se, mä en niin kuin kaivannut sitä tähän leffaan. Toki se olisi ollut tosi tylsä, jos niin kuin murhaaja olisi tapettu siinä lopussa niin kuin aina. Että tavallaan, mutta hei, entä jos leffan viimeinen kuva olisi ollut se, kun tämä runneltu ja kasvot täynnä haavoja oleva Jill viedään ensiapupaareilla. Ja silloin, siis siinähän on nimenomaan se, että tavallaan noi salamavalot välkkyy ja näin, niin näkyy, kun se nauttii siitä. Entä jos se olisikin ollut tämän leffan viimeinen? Että mitä vittua? Murhaaja, niin kuin, se itse asiassa saavuttikin sen, mitä se, niin kuin, sen tavoitteen, ja paha ei saanut palkkaa. What the fuck? Se olisi ollut mun mielestä paljon niin kuin, päräyttävämpi lopetus Scream 4:lle. Kyllä, ja nimenomaan siis siinä lopussa se niin saakelin nokkela suunnitelma kaatuu ihan täysillä sen hahmon päälle. Just se, että ensinnäkin se sanoo sen ison virheen, mikä paljastaa Deweylle ja Galelle, että mistä se tiesi, koska se sanoo siis Deweylle. Kun mä joo, kuulin sen lainin, mä olisin, että toi on niin kuin tietää, että nyt tämän hahmon pitää sanoa näin, jotta näin voi tapahtua. Se ei ollut, joo, se oli just semmoinen kässäri laini, joka joo, piti. Siis muutenkin se on silleen, niin kuin, että nyt me tehdään kirja, niin kuin, vittu, kaveri ja perhe on vittu just tapettu. Mm. Ja sä oot silleen, tehdään myös kirja. Siis okei, on se semmoinen, että nyt se on semmoinen shokkihuumori, mitä se itsekin yrittää, mutta siis come on vittu. Tää, että kun sä sanoit, että joo, meillä on matchäävät niin kuin noi haavat, mikä oli vittu ensinnäkin ihan vitun tyhmä, tää on mun tapa bondata sitten, katsoin tämän Galen kanssa. Meillä on buddy-haavat. Mutta siis se, että kun se sanoo sen, niin saman tien on sille, että se ei istu siihen dialogiin, kun sen pitäisi olla lipsautus, niin se ei vaikuta lipsautukselta. Se on tyhmä, se sanoo sen niin kuin tyhmyyksessä. Ja siinä vaiheessa niin kuin katsoja tajuaa, jo siinä vaiheessa, niin kuin, että ei vittu, kun tämmöiset kohtaukset pitäisi rakentaa sillä tavalla, että siinä vaiheessa, kun tiedätkö, se Dewey ja toi Gale niin kuin käy sitä keskustelua, niin siinä vaiheessa niin kuin, tiedätkö, tulee se oh my god, niin kuin tavallaan, että se ja niin kuin, sen ei olisi pitänyt olla minuutti sitten sen lipsautus, sen niin olisi pitänyt olla joku vanhempi vinkki. Se on just se, että tollainen kohtaus, että hei, miten se tajuisi, tämmöinen Hitchcock-tyyli, tai joku tämmöinen. Se pitää mennä koko leffa melkein läpi, niin kuin silleen, että sä näet kaiken uudella valolla, mutta ei, kun se on niin kuin just äsken sanonut. Kyllä, just näin, just käveli näin. Käveli huoneesta toiseen. Just näin, just näin. Ja siis sen pitäisi tavallaan niin kuin siinä kohtauksessa, kun se valkenee myös hahmoille, niin katsojan pitää olla muutama sekunti aikaisemmin, tietsä, silleen, että vitsi, mä oivalsin tämän just ennen kuin nämä hahmot. Ja siis se, että kun siinä tulee vielä se, mistä se tiesi, että minulla on, että voi ei, se on varmaan murhaaja, niin siis sekin oli vähän semmoista, tiedätkö, niin kuin oikein rautalangasta väännetään, että katsoja, tajusitko nyt sinä varmasti, että juuri tämän repliikin takia tämä hahmo jäi kiinni. Tämä oli vähän liian tämmöinen. Mä tykkään kyllä siitä, kun tyyjy on silleen, voi paska. Just semmoinen, here we go again. Oh shit, here we go again. Ja sit se menee sinne huoneeseen ja sitä hakataan semmoisella pissapotalla metallisella. Totta kai. Totta kai Dewey pitää aina hakata joka leffa lopussa tavalla tai toisella. Ja sitten siinä tulee, tämä voidaan nopea kanssa mainita, tämä Judy, tämä niinku, Deweyn apulaisseriffi. Niin, mikä se on, Marley Shelton vai mikä se joo, näyttelee? Niin, sitähän pedataan myös semmoiseksi niinku, kriipyksi stalkeriksi. Se on Sydneyn niinku, vanha koulukaveri. Ja siltäkin on Sydney vienyt rooleja draamaklubissa. Kyllä, ja kaikkea. Kyllä. Ja siis itse asiassa hänellä on tavallaan myös, olisi ollut samanlainen motiivi ikään kuin kun tällä Jillillä. Ja siis tämä olisi ollut uskottavampi itse asiassa muuten se motiivi niin kuin tällä hahmolla kuin mikä niin kuin se Chilila on. Niin siis se olisi ollut hyvä, kun se tuli siinä lopussa, niin jos se olisi siinä vaan niin kuin pam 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 vittu tappanut kai, tai yrittänyt tappaa kai, tappanut sen Chilin vaikka, se olisi ollut semmoinen vielä viimeinen semmoinen, että näitä olikin kolme näitä murhaajia. Se olisi ollut, sekin olisi ollut, no okei, en mä siis dissaa tätä loppua muuten kuin että se, tai siis siitä Chilistä tehdään liian semmoinen,
Kun Billin ja Stuun kanssa ei, koska ne ei ole niin semmoisia, että en mä niinku halua nähdä, kun ne kärsii samalla tavalla. Mutta tämän Jillin kanssa, kun siltä vittu defibrillaattorilla vedetään niinku aivot. Joo, ja se ei kuole siihen. Niin kuolee se siihen. Ei, kun ei. Vaan se nousee ja sitten Sidney ampuu sitä. Anteeksi, joo, totta kai se nousee. Niin vittu defalla aivoihin, niin ei vittu aivot perään. Mikä siinä on? Mitä siis? Jo yli 500? Vitusti voltteja kuitenkin. Niin, 500 joulua, ne voi jumalauta. Niin tota, niin se just, että se oli semmoinen jes, niin kuin nyt se murra. Kun taas aikaisemmissa leffoissa ei ole ollut tätä. Se on näissä, mun mielestä Scream-leffoissa ollut aina vähän eri, että kun Billy ja Stu saa niin kuin, tai Mickeyä tai, niin ei se ole ollut semmoinen ihan samalla lailla jes, mutta tässä se oli just sellainen, että se oli niin semmoinen Disney-pahis, jonka sä haluat, että se tippuu sinne helvetin tulivuoreen. Ja... Joo, ja siis itse asiassa tuosta Jillistä täytyy sanoa hahmona noin muutenkin, niin siis se on jotenkin tosi... läpi elokuvan unohdettava. Tiedätkö, siis semmoinen, niin kuin, että enemmänkin mulla on semmoinen fiilis, että tämä on huonosti kästätty hahmo. Niin kuin, että mä en tykkää, mä en samaistu tähän millään tavalla. Tämä on ihan jotain muuta kuin vittu Neve Campbell, joka taas on niin kuin heti ensimmäisestä kohtauksesta lähtien, tiedätkö, semmoinen niin kuin rakastettava hahmo, johon sä samaistut ja sä sympaat sitä. Niin tämä hahmo ei missään vaiheessa muodostu semmoiseksi. Ja itse asiassa tämä olisi ehkä ollut paljon parempi, jos se olisi ollut sellainen hahmo. Ja sitten kun se paljastuu murhaajaksi, niin se tiedät, sä tuntuisi enemmän. Niin. Kun nyt se oli jotenkin, että kun se paljastuu murhaajaksi, niin se oli, että aah, no totta kai. Mutta sitten ei mitään tunnereaktioa. Niin, no niin, se on just, katso, kun Sidney oli ykkösessä tämmöinen pidättäytyvä, tämmöinen kukkanen vielä, niin kuin, joka ei aukea käytännössä, koska on se trauma, että hän on niin kuin sulkeutunut. Jill on vain yksi näistä teineistä muiden joukossa, jolle vaan nyt tapahtuu tämä asia. Se ei ole silleen traagista edes samalla tavalla. Mutta siis sen olisi pitänyt olla, tiedätkö, samalla tavalla pidettävä hahmo kuin Kirby. Niin, joo, siis joo, ja se on just nimenomaan kanssa vähän sääli just, että Kirby vie tätä, niin kuin, että jos Kirby olisi ollut murhaaja, niin ui vittu, se olisi ollut hyvä. Se olisi ollut, koska se olisi ollut semmoinen gut punch, mutta tässä ei niin kuin, tuntunut oikein miltään, että se oli Sidneyn serkku. Ei se ollut, tai niin kuin sanoin, se ei ollut traagista, mutta tota, ja vielä pakko siitä lopusta sanoa, että isompana, mikä mua niin kuin häiritsee, on se, että okei, se loppukohtaus oli hyvä lisä, mutta kun se viedään liian pitkälle, just se, että se heiluu siellä niin kuin pyssyjä ja pissasankoja ja kaikkien kanssa, niin että miten sä niin kuin luulet selviävästä tästä? Niin kuin, mitä niille sun hyville? Sä oot niin kuin koko tämän leffan ajan vetänyt ihan täydellisen suunnitelman. Nyt sä niin kuin kuset sen tähän juttuun. Okei, sä et tappanut siitä niitä kunnolla. Mä ymmärrän sen, mutta, että se on niin kuin hätä. Mutta kun se on just se, että se uhkailee kaikki se geiliä, kaikki se geili, sitten Judy ja Dewey, kaikki on silleen niin kuin... Ei se voi mitenkään enää siinä kohtaa selvitä siitä. Ei mitenkään. Ja se on koko juttu on pilalla siinä. Mutta se ei niinku käyttäydy sillä tavalla. Se käyttäytyy silleen, että hei, te olette just mun vallan alla. Mutta ei se toimi. Siitä mä en tossa niinku tykkää itse. Ja tää on vähän tätä nitpikkaamista edelleenkin. Mutta mitä tää leffa loppuu? Se on ihan sikaloistava. Kun siellä on reportereita ulkona. Niille, että no niin, nyt tämä Jill Roberts vai... Niin joo. No siellä, uusi sankari on syntynyt. Oh yeah. Ja sit... Niin monta reporteria niin petaa semmoista showta. Nyt odotamme vain, että saamme häneltä lausunnon. Ja samaan aikaan sitten mennään sisälle. Jill on kuolleena siinä. Ja niin näytetään sitä, että tätä te niin haluatte. Odotatte täällä. Kyllä. Ja leffa loppuu. Se oli niin hyvä, niin hyvät loppukuvat. Et siitä pitää kyllä piste antaa myös. Et se oli tosi loistava, just, että miten heti reporterit on siellä. No niin, nyt Jill, yes, uusi amerikkalainen sankari. Sanotaan melkein tyyli American Hero. Että tämä leffa niinku vitsailee sillä loistavasti. No, loppukaneetti. Tämä elokuva, Scream 4, on mielestäni ykkösen jälkeen sarjan paras. Eli kun olen antanut aikaisemmin kakkoselle, mikä on ehkä yllättävää, että kakkonen on mun mielestä, ei nyt ehkä huonoin, mutta mun vähiten lemppari se on. Että... Henkilökohtainen järjestys 1-4 on 1-4-3-2, mutta sitten 1-4-2-3, jos niinku elokuvana mietitään. Et kakkonen on liian toisto ykkösestä. Tämä on sopivan erilainen, sopivasti. Tämä on sellainen, mikä kakkosen olisi pitänyt olla tällainen, niin sitten kakkonen olisi varmasti ollut parempi kuin niinku, mitä se on nytten. Ja kolmonen nyt vaan on kolme, siitä ei tarvitse puhua tosissaan sen enempää. Ainut juttu, mistä mä tässä leffassa en tykkää niin kuin elokuvana, on se, että tässä on vähän outo bloomi. Siis sellainen, että kun
tämä on enemmän videopeleissä tätä termiä kutsutaan bloomiksi, eli kun kirkkaat saturoidut värit jotenkin lohduttaa, niin se kyllä tässä elokuvassa mua häiritsee, tämä näyttää tosi oudolta välillä, kun tässä nimenomaan on tämmöinen tosi voimakas bloom-efekti jatkuvasti. Ja viimeksi mä puhuin siitä, tai me puhuttiin niin kuin kameran ulkopuolella, että mä muistan, että Scream 4 on vähän semmoinen, ihan kuin vaseliinilla olisi niin kuin kameraa valeltu, mutta se oli, mä muistin sen vähän väärin, se ei ollut, vaan se oli tämä bloom-efekti, mitä mä tarkoitin sillä. Ja se nyt, kun itse sulki tuli, että ahaa, että niin, sen huomaa, kun sen huomaa. Kyllä. Joo, mä oon kyllä edelleen sitä mieltä, että Scream 2 on parempi. Kun tää, mutta siis loppukaneettina ehkä se, että tää on ihan hyvä, tää on liian unohdettava, tässä on hyviä yllätyksiä. Mutta tämä silti kompuroi vähän liikaa semmoisessa niin kuin keskinkertaisuudessa. Että et mun mielestä Scream 2 on enemmän muistettavia kohtauksia. Se tiedätkö, niin kuin siis se, että Scream 2 se on, ehkä kynä on ollut siinä mielessä niin kuin terävämpi. Mutta siis toisaalta tässä on myös semmoisia juttuja, mitä niin kuin Scream 2 olisi ehkä kaivannut. Et just kun me puhuttiin sen Scream 2 videossa siitä, että olisi vielä saanut Porista padassa vuoden lisää, niin kuin, että kun se tehtiin vuosi ykkösen jälkeen, niin ehkä tavallaan niin kuin, et siinä on semmoisia just tämmöisiä mokia, koska se on tehty niin nopealla aikataululla. Tässä on selkeästi... Käsari on aika by the books. Niin, kyllä. Ja liikaa ehkä toisintoa kyllä ykkösestä, että se ei niinku keksinyt mitään uutta. Tämä keksii vähän jotain uutta tai tekee jotain uusiksi. Tämä menee aika tasoihin kakkosen kanssa, mutta kyllä mä on, ehkä silti nostan kakkosen ihan piirun verran niin kuin korkeammalle. Ja juurikin sen takia, että mun mielestä Ghostface-kohtaukset on vähän tylsiä ja unohdettavia. Mutta tässä on paremmat hahmot, tai itse asiassa siis Kirby on parempi hahmo kuin vittu yksikään näistä sivuhahmoista ykkösen jälkeen, niin kuin mitä on nähty. Et siinä mielessä tämä niin kuin pitäisi nostaa ehkä vähän korkeammalle. Plus mä tykkäsin niistä nörttipoista. Kaksi nörttipoikaa on paremmat hahmot myös, kuin, tai mulle samaistuttavammat hahmot kuin yksikään sivuhahmoista ykkösen jälkeen. Tämä menee aika tasan, mutta kyllä tämä on niin kuin ihan... Tämä on ihan hyvä jatko-osa, mutta ei, tämä on liian unohdettava. Se on tämän ongelma. Ja niin kuin ykkönen on ihan omaa luokkaansa verrattuna näihin muihin. Kyllä mä sanoin, että kakkonen ja nelonen on silleen, tiedätkö, niin kuin kakkonen piirun verran korkeammalla. Sitten nelonen tulee ihan perseessä kiinni. Ja kolmonen on sitten siellä jossain. Tulee perällä silleen, että täytyy vähän jopa tähystellä, että mihin sä jäit. Kyllä. Ja tosiaan se... Justiinsa, että nämä on kaikki ihan hyviä omalla tavallaan, että ykkönen on niinku se timantti. Kakkosesta löytyy hyviä juttuja, nelosesta löytyy hyviä juttuja, kolmosesta löytyy hauskoja juttuja. Se on uskomatonta, että mikään näistä elokuvista ei ole ihan ajopuuta. Se on niinku se kaikista ehkä oleellisin tässä. Että tämä on nimenomaan sellainen sarja, jonka hyvin pystyy, toivottavasti jatkossa viidennen osankin myötä, pystyisi katsomaan alusta loppuun vaikka maratonina ilman, että siellä välissä tulee. Okei, no kolmonen on tavallaan se osa, mutta se on vain yksi osa, joka on semmoinen, että okei, no nyt voi vähän puolivaloilla katsoa. Et siinä mielessä on annettava iso käsi kyllä Wes Cravenille, joka siis valitettavasti muutama vuosi sitten menehtyi. Ja jäi kyllä, tai onnistui tekemään hienon kauhusarjan vielä niin kuin myöhemmällä urallaan. Ja nimenomaan justiinsa se, että alusta. Tässä on nimenomaan se ensemble-meininki. Ja toivottavasti tämä vitonen sitten onnistuu tekemään tälle kunniaa. Se on ehkä se isoin toive itseltäni, että en mä keksi muuta sanottavaa. Ja justiinsa tuosta, niin kuin mä sanoin, että vaikka mä sen kolmosen henkilökohtaisesti nostin sen kakkosen yli, koska se vaan oli viihdyttävämpi ehkä siinä. Se oli sillä hetkellä viihdyttävämpi. Mutta se just, että tämä nelonen noilla hahmoillaan voittaa hyvin, hyvin paljon. Että jos Kirby olisi ollut vaikka kakkosessa, niin kakkonen olisi kernaasti varmaan ykkösen jälkeen paras elokuva näistä, eittämättä. Jes. Niin tehdään kuule sillä tavalla, että tällä videolla on jo niin paljon mittaa, että puhutaan siitä vitosesta omalla videollaan. Eli nyt tulossa ihan lähipäivinä tämmöinen pieni ennakointivideo Scream 5, missä me keskustellaan Juuson kanssa siitä, että
mitä Scream 5 mahdollisesti tuo, mitä me toivotaan, että se tuo, ja mitä me pelätään, että se tuo, niin tämmöisiä asioita. Kiitoksia todella paljon, Juuso, tästä koko setistä, ja kiitoksia kaikille teille katsojille. Huhhuh, pistäkääpäs te tuohon alapuolelle omia ajatuksia, paitsi Scream 4, niin myös koko 4 ensimmäisestä Screamista, että niin kuin mihin järjestykseen laittaisitte. Ja laittakaa myös tämä kanava tilauksen, ellei ole jo, tai liittykää jopa jäseneksi, jos siltä tuntuu. Kiitos teille, palataan ensi kerralla taas Scream 5 ennakoinnin parissa. Moro!